olen Frans Pylkkönen, olen harrastanut hiihtoa 4 vuotta ja olen 11 vuotta vanha. Hiihto tuntui tosi luonnolliselta lajilta ja näin hiihtoa elämäni aikana aika paljon ennen kuin aloin niin itse hiihtämään. Ja ahki on kyydissä olla oltu aika paljon. Mä tykkään hiihtää luisteluhiihtoa enemmän, koska se on jotenkin rennompaa hiihtää silloin. Mä en usko, että pitää koskaan tehdä valintaa, mutta kyllä mä ajattelin molempia hiihtää aina. Perinteisesti tarvitaan enemmän jalkoja ja luikassa sitten vähän vatsalihaksia ja käsi. Mä oon hiihtänyt kilpailun mielessä 3 vuotta. 3 kautta siis toisena. Mulla on noin joka viikonloppu kisoja ja sitten kauden aikana yhteensä ehkä 40 kisoa. Sprinttikisoissa mulla on maksimissaan 3 lähtöä ja sitten tuolla normikisoissa 1. Ja perinteisellä mieluiten hiihdetään noita lyhyitä matkoja. Normaali matka on 3 kilometriä. Sprintti on noin 900 metriä. Meikä miettii yleensä, että millainen se rata on ja sinne lähtöviivalla tulee tyhjennetty sit muista ajateista pää, että keskitytään olennaisiin. Hiihdon aikana mietin eniten linjoja, mitä pitkin mä mietin ennen kilpailua meneväni ja sitten noita mäkiä, että mistä kohti ne kannatti mennä. Mä oon onnellinen silloin, kun maaliviivan voittajana ja muistelin niitä kesän treenihetkiä, että kyllä kannatti. Ja sitten miettii tosiaan, että kyllä kannattaa sitten ensi kesänä taas treenata kovaa. Yleensä mäkilaskut sujuu aika hyvin multa, että niitä harjoitellaan ennen isoja kisoja ja yleensä ennen kilpailusuoritusta käydään rata läpi ja katsotaan, onko siellä pahoja laskuja. Mua ei pelata ikinä. Kyllä mulla tuntuu joskus, että treenit on raskaita. Iivo Niskasen sanoi, kaikki treenit ei ole aina parhaita. Meidän seuran yhteistreenit on 2 kertaa viikossa. Siellä näkee kaikki seurakaverit aina. Seurakaverit merkitsee mulle aika paljon, että niiden kanssa viesteillään ja soitellaan ja ollaan vapaa-ajalla muutenkin. Hiihto antaa mulle ensinnäkin fyysistä kuntoa ja se antaa mulle myös sit semmosia hyviä muistoja ja kavereita. Tekniikan hiominen on vaikeeta hiihossa. Ainakin sitten, kun sitä ruvetaan oikeasti treenaamaan, niin pieniä asioita, mitä siinä onkin. Parasta hiihossa on tulla voittajana maaliin ja miettiä niitä hetkiä, että kyllä kannatti aloittaa ja kyllä kannatti treenata. Voittajat ei luovuta, luovuttajat ei voita.